Ukrainassa tulee tämmöinen generaali luovuttamaan Ukrainan ortodoksisen kirkon kunnianosoituksen Ukrainan hyväksi tehdystä hyväntekeväisyydestä. Ja nyt me mennään sisään. Me päätettiin, että me laitetaan keskiviikosta sunnuntaihin verkkokaupan myynti 100% Ukrainalle niin kuin Unicefin kautta ukrainalaisen perheille. No, sehän sitten jotenkin lävähti käsiin ihan totaalisesti, koska me saatiin 4994 tilausta. Ja sitten lahjoitettiin 126 000 €. Se on ihan mahtava kampanja. Tilanne on siellä, mitä on. Et nyt tämä generaali, joka tänne tulee luovuttamaan tämä, niin on tässä nyt jo viikon matkustanut Kiovasta tänne Suomeen. Että ei ole ihan niin yksinkertaista kuin normaalisti. Että aika jännittävää. Suurmestari Pikiev jakaa Ukraina tukeneille Ukraina ortodoksisen kirkon korkeita tunnustuksia. On suuri kunnia olla täällä teidän kansanne, teidän maassanne. Tämä sota ratkaisee kaiken niiden maiden kohtalon, joilla on yhteinen raja Venäjän kanssa. On jo selvä, kuka voittaa. Teemme tämän yhdessä koko vapaan maailman kanssa. Meillä seuraa sitten merkittävien tunnustusten myöntäminen. Kiovan patriarkaatin Ukrainan ortodoksinen kirkon tukemisesta, merkittävästä vapaaehtoisliikestä ja Ukrainan kansan humanitaarisesta tuista sodan aikana. Timo Nisula. Kiitoksia paljon kaikille teille, sinulle ja suomalaisille. Voin kertoa, että Yhdysvaltain presidentti ei saanut näin korkeaa tunnustusta. Mä sen pidäkään saa. Hyvin harvoin me voidaan tehdä valtavia asioita. Yleensä me voidaan tehdä vain pieniä asioita. Kun tarpeeksi moni tekee paljon pieniä asioita, niin siitä tulee yksi iso valtava asia. Paljon tekee hyvää, niin joskus saakin jotakin.